Eli sytytysvastuksen vaihto. Otetaan poltinkoppa ja johdot irti tuolta, sähköjohdot irti ja poltinkoppa pois päältä. Sen jälkeen otetaan toi kompressormallissa tuo magneettiventtiilijohdot tuosta irti, tai putki irti. Noin. Sitten otetaan valovastuksen liitin auki. Noin. Sitten puhaltimen johdot irti. Tässä vaiheessa on syytä katsoa se järjestys sitten, että pistää samalla tavalla ne takaisin, kun se olikin siinä. Sitten pannaan ne johdot sinne sivuun sen verran. Sitten salpaliittimet auki. Ja niin, magneettiventtiili, niin se otetaan vielä auki sitten. No niin, nyt se peräkanne salvat auki. Sitten otetaan voi ottaa sen putken siitä kanssa irti, se puhallusputken siitä. Noin. Nyt löysätään toi vastus. Eli kuusiokoloa vain. Ja nyt kannattaa ottaa otetaan se sähkötilan kansi auki. Sitten otetaan sähkövastuksen johdot sieltä kalusteliittimeltä sokeripalalta irti, ei se vaan, oli valovastus, niin sieltä toisesta, sieltä johdot irti. Sitten vedetään ne johdot sieltä läpi sieltä. No ja sen jälkeen se vastus lähtee siitä irti. Sitten pannaan uusi vastus paikalleen takaisin. Noin. Kato, kun sitten se vedettiin sentti puolitoista takaisin ja kiristetään. Osa asennossa vähän huono laittaa sitä, että se on kone tälleen. Valta-asennossa. Se on tässäkin se. Ja niin. Uusi vastuksen johdot pujotetaan tuolta samalta tavalla kuin vanhat oli ja pannaan sokeripalaan. Ja siinä ei ole tosiaan järjestyksellä ei ole väliä, ne on kumpaa vaan.
johdot sinne kiinni ja pistää se peräkansi paikalleen. Sähkötilan pelti. Tuo on suojapelti. Aina on hyvä katsoa tässä vaiheessa, ettei mikään johto jää sinne minkään väliin. Aseentaa sinne. Sitten se puhallusputki ensin sinne paikalleen hyvin. Ja sitten peräkansi puhaltiminen kaikkineen siihen. Saavat kiinni. Taas Tämä onkin sellainen tiukassa salpa, sitä täytyy vielä löysää, kun ne jäi pari kierrosta sitten. Sitten vaan pistää valovastus paikalleen. Suurin piirtein, että se menee sinne hiukan syvemmälle sinne raajanalle. Sitten puhaltimen johdot paikalleen. Sininen, musta, ruskea siinä järjestyksessä. Magneettitilin kela paikalleen. Sitten paineilmaletku vielä paikalla. Painetaan. Joku täällä paikalla.